No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille sosultajille tänään. Nyt tällä kertaa jatketaan Slide 3 kunnia Slide 3 Honor Among Thievesin läpi peluuta, ja viime kerralla tosiaankin tultiin tänne Hollantiin ja nähtiin siellä Musta Paroni ja sitten Dimitrikin, ja saatiin ne piirustukset tuolta Paronin linnasta, mikä tuolla huipulla on. Sehän on tuolla ikkunassa, oli itse Paroni, ja sitten me kiivettiin tuonne ylös. Ja Bentley kävi siellä vähän murtailemassa juttuja ja nyt väsyttää, mutta ei se mitään. Ja sitten toinen asia, mitä myös kävi viime jakson lopussa, niin pleikka jääty. Kyllä. Tätä on välillä sattunut, mä en muista. Tätä Pleikka 3 kyllä välillä saattaa jää, että niin silleen jääty, peli jäätyy kokonaan, mutta samoin Uncharted 3 läpi plus kävi samalla tavalla. Ja meillä tosiaan jääty se, muistatte, niin oltiin turvatalossa ja sitten meidän piti lähteä ulos, niin tässä kohtaa jääty tämä peli. Ja mutta nyt kun mä tulin tänne, niin samoin Pleikka, niin kaikki on normaalisti, kyllä tämä on tallentanut automaattisesti, ei siinä mitään. Onneksi on semmoinen automaattitallennus keksitty nykypäivänä. Vanhoissa peleissä ei välttämättä Pleikka 2 ei ollut sitä, tai oliko, en muista. Mutta joo, että hyvin kyllä Pleikka koi käynnisti ihan normaalisti, ei hätää. Läpi pelata, pelataan ihan normaalisti. Ja tässä jaksossa mä veikkasin viimeksi, että meillä olisi 4 tehtävää, mutta meillä onkin vain 3, mutta nämäkin voi olla pitkiä. Eli meillä on täällä lentokonesuojan puolustus, Islannin joukkoilla vastaaminen ja Belgian joukkoilla vastaaminen. Ajattelin, että tehdään tuossa lain tehtävä ekana tuosta, niin sitten me tehdään Murrayllä nuo loput. Ja ennen sitä, ennen kuin mä aloitin kuvaamaan, mä keräsin off-kameralla vähän kolikoita. Kolikkeita, meillä on tonni seteli, saadaan muutama juttu ostettu. Mä mietinkin nämä slain-jutut, nämä kyllä kiinnostaisi tämmöiset kyllä. Nää kyllä hullusisku. Tuhoheitto, hei. Tää voisi olla hyvä. Murrayllä linna tuhoutuu. Sitten ostetaan vaikka tää työntöjuttu. Taso 2. Vähän kalliimpi, mutta vähän tehokkaampi pitäisi olla. Joo, lähetään. Slide liikkeelle, ja nyt ei lakannut peliä. Tosiaan semmonen juttu vaan, kun mä käynnistin tän, niin sitten tähän tuli se, että Hollanti. Päivä 1, se tuli nyt ärsyttää, kun te ette nähnyt sitä tekstiä. Nyt. No, ei se mitään. Kuitenkin siihen tuli se päivä 1. Tiedät, että viime episodista aina kun me aloittaa, niin tulee päivä 1, tulee päivä 2, niin tulee operaatiopäivä. Kyllä, ne on ne yleisimmät. Yleisimmät, ja heti mä näen jotain kiiltävää, niin onhan se haettava. Onko se joku kultainen? Oho. Kultamilta oli 94. Joo, mä huomasin, kun mä itsekin. Ennen kuin mä aloitin kuvaamaan, keräsin näitä, niin täällä on aika paljon kultaista saa, nyt on saanut. En tiedä, kun tästä paikasta sitten, että noissa alkupaikoissa ei sitten saa saanut. Ja hei, valot lähettäkää muualle, mulla on tässä tärkeä homma. Mutta joo, aloitellaan tämä jakso tällä slain tehtävällä. Ja täksi jakson mä en ole nyt keksinyt mitään, mulla vähän väsyttää kyllä, että ehkä pitää nyt pitää taukoa sitten tämän jakson jälkeen, olisi ehkä ihan järkevää, että nyt sanoo keho ja aivot ja kaikki, että sulla on nyt stop, ei enää kuvaamista. Niin, silloin sitä pitää taukoa ja jatkaa sitä seuraavana päivänä, että ei maksimissaan on tavoite 3-4 tuntia on semmoinen hyvä määrä kuvata, mutta sen jälkeen, jos mä kuvaan pitempään, niin sitten tästä videosta tulee ihan outoja. Mutta ei se mitään, mennään Belgian joukkueen lavastamiseen, lavastaakaan Belgian joukkueen, ja sitten meillä on se Islannin joukkueen lavastaminen. Kyllä, mennään tekemään. Tällä näin, lähdetään liikkeelle. Okei, näetkö tuon panssariauton? Se kuljettaa Islannin onnenjääveistosta huomiseen semifinaaliin. Mä annoin kuljettajalle huonoja ajo-ohjeita, joten he ajavat ympyrää tunteja. Meidän pitää päästä tuon auton kyytiin. Varastaa veistos ja lavastaa tiimi Belgia syylliseksi tempaukseen. Hyvä homma. Tiimi Islanti ei ammu mua, jos he luulevat belgialaisten varastaneen jääkimpaleen. Se on tarkoitus. No niin, ensin meidän pitää varastaa belgialaisten virallinen kultakirjailtu nenäliina. Murray menee sisään ja pistää yhden belgialaisen nauramaan, vaikka he ovatkin kivikasvoja.
Sitten mä menen sisään ja nappaan nenäliinan. Rekkaan murtautuminen kuulostaa musta gurun hommalta. Hän voisi murtaa auton takaovet vartioiden päillä. Sovittu! Mä tuon hänet paikalle! Asia selvä. Murrayllä aloitellaan. Saamaan joku nauramaan. Eikö näin ollut? Ei paineita, mutta sun pitää etsiä tiimi Belgian lentäjä ja naurattaa häntä niin, että Bentley voi kääntää sen taskut. Tämä on vakava paikka, heillä ei ole huumorintajua. Jos he huomaavat ryöstön, meidät potkitaan ulos S-kisasta. Niinpä, oi oi. Murrayllakin oikein sopiva asu. Napa-aste tuohon noin mahaan vähän näkyvissä, mutta ei se mitään, se kuuluu Murrayn tyyli. Joo, mennään se naurattaa. Hei, lentäjoukko! Pidätkö huumorista? Taitaa olla aika pistää herra Nyrpeä hymyilemään. Vai mitä sanot? Ei ilmettä. Ei ilmettä. Minun on saatava tämän hapannaman nauramaan. Voisin kokeilla historiallista huumoria, kokeilla imitoimista, kokeilla poliittista huumoria. Nyt en kyllä tiiä. Mille? Mikäköhän iskis tää? Ai iso. Oikeesti paikat ihan jumissa ollut tänään, en tiedä. Jotenkin tuli siellä Discordissa puhuttua niin kauan ihan kanssa, niin sitten kun nukku puoli päivää, niin sitten se on ihan tööt koko minä, mutta lomalla kuuluu olla chillata ja ottaa rennosti, ja nyt mä teen niin, mä en tee. Yleensä mä joskus lomilla teen tosi paljon, mä koitan saa kaikkea aikaa, mutta nyt mä en tee mitään, mä kuvaan video teille tosi paljon. Niin kuin just sitä parasta. Sitten taas kun loma on loppu, niin en tiedä jaksanko mä kuvata videon, niin siinä on vähän ongelmia. Mutta joo, voisin kokeilla imitoimista. Miten se paroni jaksaa? Rakasta lentämistä, älä mene ulos! Kuuntele nyt, miksi riovat niin miehekkäät? Aika laimea, eikö? On niin hauska juttu, ei toiminut. No historiallista huumoria. Mikä oli Genghis Khanin lempiruoka? Vihollisen aivot! Tajusitko? Siis tää juttu oli enemmän outo ja mauton kuin hauska, mutta sun on pakko myöntää, että se oli aika hyvä. No ei ollut hyvä. Älyllistä huumoria. Tässä kolikossa ei ole päätä eikä häntä! Tajusitko? Tää on aivan hulvaton juttu, koska vaikka tätä kolikkoa kääntää, sillä ei ole päätä eikä häntä! Hei! Tää on oikeesti hauska! Meillä loppuu kohta vaihtoehdot. Poliittinen varmaan teho tähän sitten. Miksi kana ylitti tien Ranskaan? Koska sillä ei ole turkkia! Ja koska kanalla ei ole turkkia, eikä karvoja, se on kana! Ranskalainen! Tää! Aha, no näköjään fyysisillä huumorilla sitten mennään. Oletko nähnyt kenenkään työntävän nyrkkiä kurkkuunsa? Joo, hei! Nyrkki! Syvälle kurkkuun! Hei! Avua! Ei! Okei, Bentley, on aika. Käännä liina, kun belgialainen nauraa tai hän huomaa, että ongit hänen nenäliinansa. Helppo homma. Aina kun tosi niin sen otetaan. Ja noin. Sait belgialaisen nenäliinan. Hienoa. Nähdään ulkona tavaran kerran. Nyt homma on gurun käsissä. Gurun aika. Taikoa. Ihmeitä. Bentley on tuomassa mulle kirjailtua nenäliinaa, mutta me ei pystytä viemään sitä jääveistosta, ellei päästä sisään tuohon panssariautoon. Totta, takaovi on varmaan sen heikko kohta. Hapetein lopetään!
Niin, olen varma, että kyseiset vartijat tuskin välittävät, jos murrat ovet auki heidän päällään. Bentley asensi autoon jatkopisteen. Hyvä homma, sillä se liikkuu aika nopeasti. No niin, sitten tuhoamaan. Sillä on tosiaan, tuossa helttipalkissakin näkee, niin sillä on 4 helttiä. Tai tuommoista, niin kuin, monesti siihen pitää osua tuohon autoon, että saadaan se rikki sitten se ovi. Mutta se ei haittaa. Ihan vaihtelu ei ole sitä 3 kertaa. Sun pitää olla tarkkana ensi kerralla. Voi sattua. Voi sattua. No ei se kuule mitään. Kyllä minä puolustukset kestän. Ai tuo näki mut. Jaa. No moro. Musta tuli kukkaruukku. Tässä on tää hyökkäys, tän kanihyökkäys. Jotenkin tässä, en mä tiedä, näissä, tän paikan vartioissa ei ole mitään vikaa, mutta mä tykkään eniten ehkä niistä viime paikan vartioista. Ne oli jotenkin hyvin suunniteltu. Onko tässäkin kyllä, mutta ne oli jotenkin koviksi ja ne oli vaikeita jotenkin sitten ne, kellä oli ne ruoskat. Oh god. Fail. Kuin nopeasti, mä en tosta oikein näe. Osu. Yes. Auto ei kestä enää pitkään! Jaa, odottakaa hetki. Nyt on pakko tehdä yksi juttu. Miksi mä oon kirjautunut? Mä kirjaudun muistakseni ulos kyllä täältä, mutta... Ei sitten, odottakaa hetki. Noniin, joo, mun piti testata, että ne mun äänet kuuluu vaan. Joo. Ja tietysti joku laittaa viestiä. Mä muistaakseni kyllä kirjan... Ei kun niin, totta muuten, joo. Fuu, nyt mä muistinkin, että... Eihän mä oon noihin... Mä kyllä kirjaudun PSN sitä ulos, mutta sitten kun mun tuo pleikka piti käynyt sitä uudestaan, niin... Tietystikin mä unohin sitten... Unohin kirjautu uudestaan ulos sieltä. Koska sitten tommoset... Ihmettyyt laittaa heti viesti. Hyvä, aika 2 tyyppiä on päässyt mun videolla, kun on laittanut viestiä. Suorastaan vähän niinku ärsyttää. Koska mun on tarkoitus kuvata sille, että ei noita häiriköintiviestejä tuu. No, ei se mitään. Ongelma pois tieltä nytten. Täällä on tältä olepa hyvä. Okei, Sly. Sun vuoro. Sun pitää kiirettä, mutta tuosta katosta ainakin pääsee helposti sisään. Minäpä pidän kiirettä. Miten mä pääsen sinne sisään? Tuleeko se tänne? Sen olisi parasta tulla. Aha, okei. Selvä. Eli mun täytti joku... Niin se vetää tässä ympyrää, joo. Pitää mennä jokin korkealle. Possu, hei, minne sinä menet? Kuule. No. Mikä muuten se meidän uusi kombo, mikä me saatiin? Niin, nyt me voin työntää tällä sinisellä. Yes. Tuleeko se tänne tuo auto vai? Missä kohtaa mä hyppäsin? Kun mä en tiedä miten tää liikkuu tää auto. Vähän vaikea hypätä tuon kyytiin kun... Mennään vaikka tänne oottaa. Täällä on hyvä spotti. Hei nyt! Kyyti! Ei! Oh my god. No eikä. Niin lähellä olin. Nyt. No ei mitään. Ei sitten.
Ei pakolla. Noni, nyt uusi yritys. Kolmas. Ei riitä. Mä sanon, sinäkin siinä, possu. Nyt! Yes. No niin, avaa kassakaappi ja tee vaihto. Ei paineita, mutta kuljettaja taisi tajuta, minne ajaa. Sulla ei ole liikaa aikaa. Ajaa. No nyt kuumutta. Mitä? Ei nyt alkaa taas, kun mä feilan näitä. Tää on jotenkin tää on mun heikkous näissä laissa, nää kassakaappi. Mä en ymmärrä. Aina kun on värisee, mä kyllä vaihan suuntaan. Ja vielä kuumittaa se, kun vartija kuulemma huomas meitä. Tai auto, kuljettaja. Aa, vai pitääkö se täristä tulee kauan? Mitä mä tein väärin? Vai eikö mä vaihda suuntaa sitten? Aha! Toinen suunta. Joo, mä oon aina mennyt vesiin väärin. Non, yes. Oh yeah, keikka suoritettu, se oli siinä. 15% hyppää. Nyt me vaihdetaan Murraylle. Murray. Vaihdetaan Murray tuolta. Mutta joo, nyt kyllä ärsytti, kun tuo yksi laittoi vaan viesti, mutta onneksi ne ei osaa aihetta laittaa nuo kaikki. Ja joo, mulla siis on yleensä se, semmonen asia, että mä oon offline, kun mä kuvaan video, koska se on niin ärsyttävää sitten, jos joku valittaa videoita. Ei, mä pääsin videoon, jee, suolu, moi. Ei siinä, se on sallittu, mutta siis tollanen, että laitetaan vaan viestiä sitten, kun mä kuvaan video justiinsa. Silleen, moi suolu, mitä sä slaitaa pelaat? Suolu, milloin lisää slaitaa? Varsinkin se on ärsyttävää, kun yksi tyyppi, mulla laittiin Facebookissa yksi tyyppikin vaan laittaa, että suolu, milloin slaitaa? Suolu, mä haluan slaitaa, suolu, mulla ei muuten elämä, kun slaitaa, suolu, mun elämä slaitaa, mä haluan slaitaa niin kovasti. Niinku, ihmiset, muitakin pelejä on kuin slaitaa. Munkin kanavalla on vaikka mistä muista, Ratchet & Clankit, niinku suosittelen muitakin pelejä kahtomaan, tai pelaamaan. Että kyllä mä uskon, että teillä on muitakin pelejä kuin Sly, niin kuin, ei se Sly ole elämä. Tää on hyvä pelisarja, mutta kyllä muitakin pelejä on. No, en voi tuomita anteeksi, en meinaa pahalla kellekään. Mä tämmöset vaan, vähän saattaa välillä ärsyttää tämmöset. Rajaskelikin teki hyvän päätöksen, teki uuden kanavan, että saa pois nää sen Jonnetsen Sly Jonnetsen kanavalta. Se teki oikein hyvän päätöksen. Ja sen kanava, se ei vielä maininnut sitä, että se löytyi kahden klikkauksen päästä ja minäkin löysin sen. Siis ne löytää sen, ketkä haluaa löytää. Oikeasti sen kanava kyllä löytyy helposti, mutta sitten se on niinku kahden klikkauksen päästä. Mäkään en kerro sen enempää, koska hän ei halua, että siitä pitäisi kertoa, mikä hänen kanavansa uusi kanavan nimi on. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Mennään Islannin joukkueen lavastamisen tehtävään seuraavaksi. Kova juhliva tiimi Islanti on tainnut jo mennä nukkumaan. Aika lainata heidän viikinkikypäräänsä. Mihin sä mua tarvitset? Pyydä vaan slaita tiirikoimaan oven lukkoja varastamaan se. Tämä on tarkkaa puuhaa. Me yritetään lavastaa syytön tiimi Islanti syylliseksi rikokseen. Jos ovessa näkyy murtautumisen jälkiä, heitä saatetaan pitää syyttöminä. Hitsi, sustahan on tullut epärehellinen! Miten me sitten päästään sisään? Kaupungin alla oleva viemäriverkosto yhdistyy hotellin ilmanvaihtojärjestelmään. Sly anasti lautan sitä varten. Menkää varoen. Lentäjät ovat aina häiriköineet viemäreissä. Ja baroni on varmasti tiivistänyt turvallisuutta. Saanko minä soutaa? Merellistä! Kyllä, kohti viemäriä. Rotatuille. Tuli kun on Rotatuille leffa tästä. Ei kun leffa, mitä? Joo, en mä oo väsynyt. Mä
Harry, ohjaa lauttaa vasemmalla analogisella sauvalla. Souda eteenpäin X-näppäimellä ja taaksepäin 4-näppäimellä. Ohjaa oikealla analogisella sauvalla. Siis nää on niinku niin, niinku mä sanon aiemmin, niin parhaat nää niinku nää ohjeistukset Sly-peleissä niinku niin tehty helpoiksi, semmoset tosi selviksi, että näitä osaa Erkkikin jopa näitä pelata. Erkin velipoika varsinkin. Hehe. Ei toi yhden meidän suvun vitsi vaan. Inside-juttuja. Joo, tää on ihan ok tehtävä. Tää on silleen suht helppo, tai mikä vaikea. Ainoastaan tässä tulee vähän tämmösiä pommeja. Miinoja, kun nää nyt on. Niin, miinoja tässä nyt tulee. Ainuta miinuspuolia. Juot ja katselee vieraisiin pöytiin. Sala vilkaisee itseäsi peilin. En näe yhtään ystävää. Se on jotenkin, mä en tiedä, mulla on jotenkin semmonen, aina kun joku puhutaan jonkun kanssa jotain, niin sitten kun joku sanoo jonkun sanan, sitten mulla tulee sitten sanasta kuin laulu mieleen, vaikka joku on silleen, että vaikka joku palaa irti jostain, sitten mä oon silleen Robin puuttuva palanen, tai sitten kun Cheek liekeissä tai jotain tämmöstä. Niin kuin aina tulee niin kuin joku biisi mieleen jostain muutamasta sanasta, että kaikki on silleen, miksi sulle tulee tommonen mieleen tosta? Kaikki kysyy, mutta mä oon silleen, no miksei? No niin, selvität tiesi hotellin ilmanvaihtojärjestelmään. Murray, sä vahdit venettä. Kyllä. Niin pieni vene on kyllä ja kestää Murrayn painon. No niin. Päästi asiaan. Miksi tässä on noita miinoja muuten? Eihän mä nyt niihin osuisi. Mä olen mestari varas, Sly Cooper. Oh yeah. Ei nyt muuten tuli mieleen. Nahas. Varmaan joku puhuu kohta jotain, niin pitää olla hiljaa. Hienoa! Enää vähän matkaa. Varo, ette herätä niitä tyyppejä. He ovat vainoharhaisia ja ovat luultavasti asentaneet hyvät murtohälyttimet. Kyllä, nyt on pakko kotittaa korvaa. Oho. Tekipä hyvää. Mutta niin, viimeksi mä kysyinkin sitä teiltä päivän kysymyksenä, mutta niin ajattelin vielä sanoa, nyt mä tulin mieleen, kun mä kysyin viimeksi, että mikä on teidän inhokkitehtävä? Nyt mulle tuli mieleen, nyt vasta tuli mieleen, että mikä on se inhokkitehtävä? Kyllä se on Sly 1 se ruubi tehtävä siinä, kun vedetään niitä XX4X, kun ne menee ihan epäsynkissä ja kaikkea, niin se on niinku kaikista ärsyttävin tehtävä kaikista Sly-peleistä. Ei hitsi, miten mä sitä muistanut viime videossa? No, mä oon väsynyt, en mä nyt, aivot ei toimi ehkä täysillä ehkä. Otetaan viikinkypärä siitä. Hienoa! Palaa Murrayn ja lautan luokse! Minä. Sinä olit siitä vastuussa. No, koputetaan vain oveen. Ei, kaikki se siellä nukkuvat. Minäpä palaan. Onnella ovella tansot. Olkoon. Palataan sitten neuvontaan ja pyydetään varaa vain. Mutta turha kuvitella, että olisin siipimiehesi huomenna. Niin, turha kuvitella. No niin. Ei kun takaisin. Mennäänkö muuten hetkona? Mentiinkö muuten nyt samaa reittiä? Ei kun hetkona. Kummalla puolella se oli semmoinen? Ei mennä eri reittiä nyt. Niin joo, Murray kiersi tota kautta tonne. Ei kun hei, tossa on nuo. Ai, nyt on muuten... Sori Kamu! Virtausportit ovat liikkuneet! Meidän pitää valita toinen tunneli, mutta ei pelko, Murraylla on pettämätön suuntavaisto. Nyt tuli mietitty, että miten se pääs Murray tänne, kun näette tuolla toisella puolella, tossa oli jotain, tässä oli niinku noita esteitä, ei se voinut kiertääkään, niin no okei, se on kyllä sen verran vahva, että ehkä se vaan nosti tän pois vedestä ja tälleen, nyt kun tuli mietitty näin tarkasti.
Mutta joo, se ruubi tehtävä sillä lailla ykköstä on kyllä ihan kauhea. Se mennään sen suden korenon päällä ja suu. Sillä lailla ykkönen muutenkin silleen todella vaikea peli. Mutta ihan silleen niinku oikeesti siinä on haastavia tehtäviä tälleen, niin niistä tulee aina hyvä nautinto, kun sä oot päässyt läpi jonkun haastava jutu. Esim. Jak and Daxter 2 on kyllä erittäin loistava esimerkki. Siinä pelissä sä pääsit jonkun tosi vaikeen kohan läpi, niin sulle tulee semmonen nautinto niinku oikeesti. Sulle tulee semmonen kunnon että nyt mä pääsin tämän tehtävän vihdoinkin läpi. Ja sitten kun sä pääsit sen Jak 2 esim. Meillä läpi, mullakin läpi plus tasolla, niin pääs läpi jonkun vaikeen, niin sitten mä olin sillä, oi etsi. Sitten tulee oikeesti tosi hyvä semmonen fiilis. Siis kun on tätä helpompi, siinä ei ehkä tuu semmoista samanlaista. Sitten tulee semmonen, okei, no mä tein tämän tehtävän taas. Ja sitten joku vaikea tehtävä, niin sitten kun sä pääset vaikean tehtävän läpi, niin sitten sä oot silleen, jes, oi että tuntuu hyvältä. Sulla tulee semmonen parempi fiilis siitä, kun sä oot päässyt jonkun niin kuin vaikean tehtävän läpi. Mun mielestä, mulla ainakin tulee vähän semmonen, en tiedä teillä. Souda. Soutaa huopaa vedetä. Nakki vene. No niin. Maata näkyvissä! Maata näkyvissä, kapteeni. Mahtavaa! Sä todella hallitset noiden airojen käytön. Murray on aina aikojen alusta hallinnut! No niin, oletko valmis viemään tämän kypärän Belgian koneeseen? Onnistuu! Onnistuu ryminällä! Onnistuu tietenkin! HPT, kaiken kor... Ei vaan. Tosta taas tuli nyt mieleen tuo, mutta tuli mieleen tosta... Oltiin tuossa sanoa, että aero, tai oli se maata näkyvissä, kapteeni. Sitten tuli mieleen, että kohtaan tulossa se... mikä? Pirate of the Caribbean. Uusi leffahan on tulossa tässä kohta. Mikä se oli? Joku kuolleet miehet eivät lavertele, tai joku tämmönen. Semmonenhan tulos nyt tässä, olisiko ihan lähiaikoina, kun katsot tätäkin videon, se on ehkä tullut elokuvia, en tiedä. En tiedä milloin tämäkin video on tulossa. 13.2. Tänään tosiaan päivämäärä, kun mä kuvaan videoon, 13.2.2017 ja kello on 19.09. Niin, joku semmonen se oli se uusi tuleva, Pirates of the Caribbean. Mennään tänne. Siitä kohta tulikin itse päivän kysymys mieleen. Otetaan se kohta esille tämä. Tuo katosta roikkuva kone on Belgian palkintokone. Nämä ankkurit kannattelevat sitä. Tuhoa ne ja kone romahtaa alas. Nää laaserit saattavat tehdä laserleikkauksen! Totta! Sun pitää painua kasaan palloliikkeellä kulkeaksesi turvallisesti laaserverkon ali! Selvä! Sun pitää tuhota ankkurit ladatulla pallohyökkäyksellä! Mene pallotilaan ja kasvata voimaa näpyttämällä 4 näppäintä! Sitten iskee! Oh god! Tuo ei ollut järkevää. Siitä vähän... Sieltä kolmas. Enää yksi jäljellä. Joo, Bentley, minä tiedän kyllä monta on jäljellä. Erinomaista! Toimita viikinkikypärä ja belgialaiset varmasti syyttävät islantilaisia! Se oli... Siinä. Niinkö? Kyllä. Keikka suoritettu. Poppy Power! 16%. Oi.
Mutta joo, musta vähän tuntuu, että näillä mun videoilla saattaa joskus, okei, useastikin pyörii vähän samat kysymykset. Mutta mun mielestä se ei haittaa. Sinänsä vähän niinku toistoo ja jotkut kysymykset semmoset, mihin te tykkäätte enemmän vastata, jotkut vähän vähemmän. Että vähän riippuu kysymyksestä ja en tiedä, menekö joskus välillä jollakin ohi ehkä se mun kysymys tai tälleen. Mutta tosiaan, tämän päivän kysymyksen, päivän kysymys on siis se, että mikä on teidän elokuvasarja, mitä te tykkäätte seurata? Mikä on teidän lempielokuvasarjanne? Tai mitä tahansa elokuvista, kertokaa, ihmeessä. Kiva kuulla. Onko joku tietty, mitä Netflix seuraatte tai jotain muuta? Mulla tällä hetkellä ei taja sarja. Nyt tuli itsekin mietitty, että mulla ei ehkä, mä en ole niin paljon ehkä sarjoja, että mä olen ehkä enemmän elokuvia silleen kattonut, että Video Game High School Netflixistä oikein mukava sarja. No ei mulla on hirveesti, mutta muuten mä katson aika random leffoja Netflixistä ja sitten no elokuvasarjoja. Tai no anteeksi, nyt mä puhuin väärin. Siis ei sarjoja, siis en, sarjoja en seuraa, mutta elokuva totta kai niinku elokuvasarjaksi, eikö se lasketa niinku esim. Harry Potterit tuli ostettua kaikki. Mä katsoin ne maratonina, oli kyllä oikein hyvää oli settiä kyllä Harry Potterit niinku viimeinen osa. Siitä kuulemma, ne kaksi viimeistä osaa, niistä se toinen, se kaikista viimeistä oli kyllä erittäin hyvä kyllä. Erittäin hyvä kyllä sarja, sen tuli katsottua. Sitten Pirates of the Caribbean, että nuokin tuli katsottua, tuli telkkarista, ne tuli tallennettua. Niistäkin se kaikki oli paitsi se viimeisin, mikä nyt on, ennen tää elokuvaa, mikä nyt on, niin se viimeisin, se oli vähän semmonen nää. Mutta muut oli kyllä hyviä. Mutta siinä viimeisimmässä, siinä ei mun mielestä edes ollut kaikkia originaalinäyttelijöitä. Siinä oli totta kai Captain Jack Sparrow oli siinä, mutta joo. Siitä on itse asiassa trailerikin YouTubessa siitä uudesta leffasta. Mutta joo, mennään vielä tekemään lentokoneen suojan puolustustehtävän tässä jaksossa. Jos keretään 40 minuuttia, katsotaan. Ei ehkä keretä, mutta ei se mitään. Meidän tätäkin puolustaa. Ah, Mary! Mä olen tässä pystyttänyt lentokonesuojamme turvalaitteita ja ne toimivat pian! Valitettavasti nettikamuni Penelope kuuli huhun, että kilpailijatiimi saattaa tulla sabotoimaan meidän konetta! Sabotoija! Tulossa tänne! Jos sä voisit vahtia, kunnes mä saan järjestelmään käyntiin, se olisi hienoa! Ei pelkoa, älykkö! Sä olet turvassa, kun mun nyrkit vahtivat! Tervehdys, matoset! Luulitteko, että unohdin jo Mesasitin? Ajattelin, että annatte minun hajottaa koneenne, niin olisimme suju. Sinä ja mikä armeija, idiootti? Armeija? Ai niin. Okei, pojat. Minä maksan tästä hyvin. Pistäkää nyt lihaa myllyyn. Mary, sä et voi vahvoittaa kovana omaa nyrkeelläsi. Kokeile käyttää pötkintä hallin keskellä. Au! Hakatkaa hänet! Nämä ovet eivät pysy itsestään auki. Niinpä. Ai niin, täytyy latautua vähän aikaa. Se sattui! Niin, sattuiko? Ei kai vaan, ouch! Mitä nyt menetä helttiin hirveesti? Hyvä, kuolen melkein. Mitä? Peli lagaa. What is happening here? Mä niinku oikeesti kuolen kohta. Oikeesti kuolen! Jes, lisää helttiä. Kiitos. Kuole. Kuole, possu. Lisää helttiä siitä, noin. Kohta kovanaamakin on kuollut. Se ei kyllä ota meidän nyrkestä, ei ota damaakea tosiaan. Jaa, se oli siinä. Ai, suoraan vatsalastaan. Älä kuvittele, että tämä on vielä ohi. Et ole koskematon! Tämä on vasta alkua hyvin pahalle päivälle.
Onneksi turvalaitteeni ovat pian toiminnassa! Mun pitää vain tehdä ensin pikatesti! Katsotaanpa! Mä voin liikkua koneiden välillä vasemmalla analogisella sauvalla! Ja nyt turvatestiin! Painamalla kolmionäppäintä, ympyränäppäintä, X-näppäintä tai neljänäppäintä mä voin aktivoida ansat valitussa viemärissä! Laukaisun jälkeen niiden latautumiseen näyttää kuluvan muutama sekunti. Ja nyt turvatestiin. Painamalla kolmionäppäintä ne näyttäisivät toimivan hyvin. Ja juuri ajoissa. Mary, he hyökkäävät. Jos joku pääsee ansojen ohi, sun pitää hoidella hänet. Selvä. Cooperin kone on varmassa turvassa kuin vauva sylissäni. Oh god. No niin, nyt tää alko. Tää on kyllä ihan hauska tämä. Tämä puolustamisjuttu. Tää no itse asiassa mä en muista nyt yhtään, oliko tää minkälainen. Kummalle puolelle tää possu hyppää? Sinne. Okei, ne tulee oikealta. Tää on ärsyttävä, muistaakseni jossain vaiheessa tulee samaa. Tulee samaa aikaa niinku molemmilta puolilta. Tää ei oo niinku mun mielestä, tää ei oo vielä haastava. Tää ei niinku. Noni, se oli siinä. Heidät, Murray, mutta lisää näyttää olevan matkalla ja niillä on räjähteitä. Joo, se oli kivasta lämmittely. No niin, nyt tosi toimi. Kuole. Täältä puolelta tulee oikeelta. Täytyy välillä katsoa molempia kameroita. Tulee täältä vasemmalta. Kuolkaa apua, nyt ne pääsee tosta lävite. Älkää kuvitelko. Pääsi sitten minusta eroon. Onneksi meillä on Möri vielä tuolta taustajoukkoon, että se voi. Voi vielä auttaa me tarvittaessa. Oh fuck. Me ollaan kuseessa. Ei vielä kukaan pysy lävitä onneksi. Kohta kyllä tuntuu pääsevän. Tekee sen verran tiukkaa tää. Apua. Apua. En mä kestä näitä vihollisten määrää kohtaan. Oh fuck. Okei, täältä kuoli molemmat. Kuole. Tyttö on vaikee. Possu kuoli sinne ja sinne meni Jenö Jussi ja nuoki kuoli tonne ja tuo hukkuu sinne ja boom ja oliks se siinä? Ei. Mitä? Loppurutistus! Suojele konetta! Aha, loppurutistus. Enää pari tyyppiä jäljellä! Niinkö? No onneks kukaan ei vielä päässy läpi. Ui, nyt tuo yksi pääsee tonne viimeisenä. No onneks mulla on täällä vielä viimeinen ansa. Ei meitä noin vähällä jyrää! Hän aikoo sekä jyrätä että pommittaa! Ehkä mun on aika kutsua apuvoimia! Toivottavasti hän seuraa Hamradio-taajuuksia! Penelope! Kuulet sä? Oletko sä siellä? Kyllä vaan, Bentley! Tämä on aika noloa kasvotusten, mutta... Mutta petolliset ja lahjotut Mustan Baronin kättyrit hyökkäävät hallinne! Ei huolta. Mä en anna noiden kurjien pettureiden tuhota konettanne. Toimiiko se sun kopterisi? Kyllä. Se on jo matkalla.
Olet hitommoinen nainen! Tiedän! Niin kotisivuillanikin lukee! Oho! Bentley! Rau! Kotti iskevää, huhhuh. Mutta joo, ai että! Pienet aplodit antaa. Päästiin lävit. Ei huolta, Bentley! Huhhuh. Niinpä. Viholliset vaativat pari kiskaisua. Maksimoidaksesi voiman, kiihdytä yhteen suuntaan. Vedä kaapelista ja käänny ja kiihdytä toiseen suuntaan. Niin. Joo, kyllä mä osaan. Osaan kyllä. Kuole. Tankkeja on tulossa. Ne saattavat tehdä ilkeitä hallillemme. Etsin ne. Kuole. Sinne meni. Nää aina puhuu niin paljon, mutta ai että päästiin tuo äsken lävit. Huhhuh, menisi vähän tiukkaa, mutta ei päästy yhtäkään vihollista niin oikeasti tuonne meidän tukikohtaan. Tässä on muuten hyvät musiikit tässä kohtaa. Okay, tankki. Okay, se tulittaa meidän tukikohta ihan kohta. Ette koske siihen! Sinne meni. Hoplaa! Ja tankki tulee sieltä, hoplaa! Fuck! Mene pois! What? Ei, se teki hittiä. Ja nää muutkin tekee. Nyt että koske meidän lentohalliin. Näitä muuten riittää kyllä näitä vihollisia. Ja Penelope eka tehtävä mutta nyt on luvassa. Tai on parhaillaan menossa. Okei, nyt tein vähän väärin kun tankin jätin tonne. Koska se tekee enemmän damagea mun mielestä. Mun mielestä saattaa 2 tankkia. Oh god, kuole. Räjähdä. Upsista. Milloin te lopuutte? Joo, se Pirates of the Caribbean uusi leffa on tulossa. Mä vois kyllä mennä kahtoon elokuvateatterin sitten, kun se tulee. Mä muistan, milloin se tuli. Tuliko se nyt maaliskuussa vai vasta kesällä? Saattaa olla maaliskuussa kyllä, että se tulee. Vois kyllä mennä kahtoon, kun ne tuli justiinsa katsottua nuo muut osat sitten. Ja Star Warsit kyllä on tullut katsottua. Rogue One oli ihan hyvää ja... Sä oot varmasti paras helikopteripilotti! Ahaa, he ansaitsivat tuon! Kukaan ei petä mustaa paronia ja selviä siitä vähällä! Keikka suoritettu, onko vihdoinkin... Kyllä. Onko meillä... Meillä on S-semifinaali luvassa, mutta sinne me mennään ensi jaksossa, koska tästä tulee muuten liian pitkä, niin ei viiti tunninkaan jaksoa ihan tehdä, että tää riittää. Ja, niin kyllä. Haha, kiitos Penelope avusta, kiitos paljon. Kiitos. Mutta joo, ensi kerralla mennään sitten tekemään... Tää Slyne S-semifinaali tehtävä. Mennään tänne ja vaihdetaan hahmoa ja toivotaan, että peli ei lagaa niin kuin viime jakson lopussa. Jes, ei lagannu. Mennään tekemään S-semifinaali ensi jaksossa tosiaan. Mennään valmiiksi tonne päin, koska miksi ei. Oli mukava aloittaa tehtävän läheltä. Ja joo. Muistakaa tosiaan
vastata päivän kysymykseen, eli mikä on teidän lempielokuvasarjanne, vaikka Harry Potter vai Star Wars tai mikä. Mä en kyllä tiedä oikein. Narniat on kyllä mulla ehkä. Joo, niitä kyllä on tullut pitkään aikaa, mutta Narniat on aina ollut mun lemparit. Ne on jotenkin ollut niin eeppisiä, kun niitä on tullut katsottu ja varsinkin tullut itketty siinä yhdessä Narniassa, kun ne iso, mutta ei tuu enää Narniaan. Mutta joo. Ehkä me jatketaan vaikka tästä. Täällä korkealta mieluummin, koska tuolla on niin paljon vartijoita tuolla alueella yllättävän paljon, niin tästä on hyvä jatkaa ensi jakson sitten. Että SSM-finaalin luvassa ensi kerralla. Että joo, muistakaa tykätä, jos pidätte kommentoikossa asiaa tilatkaan nyt tapahtumaan. Esimerkiksi oli asiaa tilatkaan, niin että tapahtumat ensimmäisenä. Muistakaa tuo kuvaukset, tärkeät linkit. Joo, se on morjesta, moi ja seuraavaan kertaan sitten lisää Sly 3:n läpi peluta. S-semifinaali on seuraavaksi jakson luvassa. Kyllä. Joo. Se on, minä olin Suolusuulu pelaaja. Seuraavan kertaan sitten lisää. Heippa! Nyt ei voi kukaan mulle laittaa PSN:ssä viestiä, kun mä kirjoitan ulos sieltä. Ärsyttävää. No, sille ei voi mitään. Meni jo. No, morjens.